varmaan. Kyllä mä tämän. Maksaako tätä? Euro. No, ihan liian. Ei kohdistaa minun panoksiin sisään. Euro vai kaksi? Ei ole mitään seksuaalista. Kaksi euroa, euroa. Pannaan kaksi euroa. Kaksi euroa se oli. Ei ole mitään seksuaalista merkitystä. Joo, oli niin kuin luotettu. Tämä finaali. Joo, finaali. Eli ihan sama lähtee Grindel. Ihan sama, mutta tässä ei kaikki voisi tykätä, että meidän ihan niin vakaa. Siis ei mitään, mä en otas oikein ihan mitään. Se on oikein. Joku huippukin, kun saattaa olla täyttä paskaa tuolla. Heti oli, heti oli. Nikokin on vähän palkkaa, mutta siinä poran. Huispaa. Nikon, kato, kato tota jätkää. Missä meni sen harjoitellut nuo homokampot oikein kuntoon? 2 minuuttia hyvin. En harjoitellut ollenkaan. En ole 3 kuukautta, en ole koskenutkaan kuppeja. Aina vaan ihan uudenlaiset juttuja koko ajan. Tässä on kellarissa 10 tuntia päivässä. Voita tämä oikeesti. No sitähän sen tekee. Olis aika hyvä. Ui saa! Siinä on ihan niinku homokombo avoin ovet päiväsin. Noin! Mikä riemu pohti. Vieläkö nyt Westfallan mennä sulle vielä paremmin? Tän Bayer, joka ois osunut. Se ois ollut läpähäty. Semi tiukkaa. Muu valkifoksilla. Eikä. Mä haluan muuten nähdä muu valkoa. Tuo jätkä on niinku... Mikä perse? Ei molo! Mutta lähti mukaan hakemaan tiimiturnauksessa voittoa, kun siitä aivan päin hävon perästä. Päällä sitten singlesin kumminkin voittaa. Tällä on logiikka tällä jätkällä toimii. Tää taas rullaa tälle. No, ei. Muumalkia Falkona, jopa jo! Enpä sit, sit nähnyt tossa. Kato just sattumasin kamera. Oi hitto. Kamera näkyy sama kuva sama. Ja mä voin näyttää sitten joskus Muumalkia Falkona, ei se edes ole vaikea. Ei vissiin kiinnosta kuolemaan. Oho! Mikä on törkeetä? Mä en saa jänismaksilla muikulla tehtyä, jos ne maksii. Mitä ei? Jänismaks muikulla. Ei enää. Vähän sen tapaa. Kato, ei heikkärä. Vois pistää vähän homo chain throwia. Siis kumman. Eikö Niko? Eikö hävisikö Niko jollekin mukaan? Häh? Kelle sen kahden? Onko Niko hävinnyt vielä kellekin? Ei. On. Minulle. Ei joo, joo. Eli sen pitää mutta voittaa... Mutta ei se mitään hyötyä tässä, kun se on pekiä tota. Sen pitää voittaa 2 settiä. Ja niin kuin se tulee losersista. Joo joo. Nää on top 7 enää molemmat, siis best of 7 molemmat. Kohti laseri. Niin kuin power siellä laskit. Mistä hitossa se on siihenkin harjoitus? Sitäkin mä annan vähän miettiä. No, level 9 tietokone vastaa hyrylle. No mikä kompo tuokin? Ihan vaan jäpäti jäpäti läps. Kasvallaan jätkää! Kasvallaan! Ei! Ne on voittaa paskani, aika kova jätkää on se kyllä. No ajoitukset on kunnossa kyllä.